se on, minä taas morjesta. Niin, no kissa nyt siinä taas pyörii. Voiko just annua sille ruokaa ja niin pois päin. Niin, semmoista hassua tota. Mä oon ollut tapana nykypäivänä sillä, että kate se nyt värit jo. Yrkki, joo. Okei. Okay. Joo. Mä kävin tuossa päivällä hakemaan tuosta lähipizzeriasta, niin tota, mä sanon, että pelkkää tota kebablihaa. 5 euron kebablihaannos. Pelkkää kebablihaa. Niin tota, joo. En mä silloin sitten kurkannut vasta kuin himassa sitten vasta, että se on tämän väristä. Osan mä oon kyllä syönyt nää ihan laitoin ihan microwaveen ja osan mä laitoin pakkaseen. Missäs nyt on? No. Ihan saman väristä itseään. Eikö tää nykypäivänä on pelkkää naudan lihaa? No että en varmaan pari vuosikymmeneen ole käytetty mitään lampaa lihaa noissa pizzerian kebab lastuissa muuta kuin sitä naudan lihaa. Joo. Ihan siis kun mä mikrossa vähän lämmitin silloin, mitä se nyt voisi sanoa tästä loppuun vuotta akkuin, että minuutin verta lämmitin. Niin tuli ihan ruskeaksi ja vähän aromisuolaa lisäsin, mutta tämmöstä half-ravia miettii tää on. Elikkä puoli raakaa tai on siellä vähän ruskeampaa ja joukossa kypsempää. Mut onko kellään tullut vastaan kyseenlaista ikinä? Että ois näin punertavaa kebablia. Mä haluaisin vaan tietää. Terkkuja vaan kaikille ja mä olisin vaan tietää, että onko kelleen tullut vastaavaa tapausta vastaan. Se on moi.